voimanoston miesten SM-kisoissa ovat mitalien lisäksi jaossa edustuspaikat kauden arvokilpailuihin. Tänään nostettiin mestaruksista kuudessa sarjassa. Yleisö saikin mielenkiintoisen kilpailun seurattavakseen Vuokattihallissa. Tässä Jussi Huhtanen sarjassa 67,5 kiloa taiteilee jalkakykyn SM-painojen kanssa. Rautaa tangossa on 260 kiloa. Huhtanen otti lopulta Suomen mestaruuden sarjassaan. Sarjassa 52 kiloa voiton vei Markku Konsel. Konsel sivusi penkkipunnerruksen 40-vuotiaiden Euroopan ennätystä, tulos penkillä 105 kiloa. Kai Vähäkuopus oli vahvin 56-kiloisten sarjassa ja Asko Sirviö 60-kiloisissa. 75-kiloisissa vahvimman korren veti Jarmo Laine. Sarjassa 82,5 kiloa odoteltiin 7-kertaiselta maailmanmestarilta Jarmo Virtaselta Euroopan ennätyksiä. Jalkakyykyssä Virtanen onnistuikin passittamaan entisen ennätyksen historiaan. Rautaa tangossa oli 337,5 kiloa. Penkkipunnerruksessa olisi tulos voinut olla parempikin, totesi Virtanen kilpailun jälkeen. Tulos 192,5 kiloa. Maastonosto olikin ratkaiseva yhteistuloksen kannalta. Mikäli 340 kiloa nousee ylös, tuloksena olisi Euroopan ennätys yhteistuloksessa 870 kiloa. Tänään nähty, mutta tasaisia kamppailuja kylläkin. Kyösti Vilmi lähti jahtamaan yhteistuloksessa 1000 kilon rajaa. Jalkakyykyssä tulokseksi jäi kuitenkin 375 kiloa ja 1000 kilon rajana saattoi unohtaa. Lopputuloksessa Kyösti oli kuitenkin sarjan yli 125 kiloa ylivoimainen voittaja. 90-kiloisissa nähtiin ankara taistelu. Voittajaksi selviytyi Jari Tähtinen. Tässä näyte penkkipunnerus suorituksesta. Samalla yhteistuloksella Sakari Mäntylä sijoittui toiseksi. Tässä Sakari maastonostossa. Maastonoston mallia yleisölle näytti myös tutun näköinen hahmo. 100-kiloisten Suomen mestaruuden otti Arto Rajala yhteistuloksella 860 kiloa. Tässä miehen penkkipunnerusnäyte. Penkistä nousi tänään 200 kiloa. Marko Haarakangas oli vahvin 110 kilon sarjassa. Yhteistulos kolmen lajin jälkeen 890 kiloa. Myös 125-kiloisissa kilpailu säilyi tiukkana viimeisiin nostoihin saakka. Hopeamitalin nappasi lopulta Lassi Tammi tuloksella 792,5 kiloa. Voiton tässä sarjassa nappasi Tomi Ilkanpoika Nummisto, jonka yhteistulos oli tasan 800 kiloa. Kilon sarjassa uuden maailmanennätyksen yhteistuloksella 407,5 kiloa. 44-kiloisissa Vuokko Viitasaaren penkkipunnerustulos 75 kiloa on uusi Pohjoismaiden ennätys. Miehissä syntyi kaksi uutta Euroopan ennätystä. 75-kiloisissa Jarmo Laine kyykkäsi 308 kiloa ja 82,5 kilonsa ikämiesten sarjassa Sakari Mäntylä tuloksen 290. Asko Sirviö teki 60-kiloisissa uuden penkkipuneruksen Suomen ennätyksen 151 kiloa. Myös yhteistulos 605 on tuore Suomen ennätys. 10 kiloa. Jalkakyykyn 336 kiloa on Suomen ennätys. Entinen Kyösti Vilmin ennätys oli 12 vuoden takaa. Turtiaisen yhteistulos oli 935 kiloa. Sarjassa 125 kiloa Jori Ramstedt punnersi penkiltä nuorten Euroopan ennätyksen 240.